kentällä että jalkapallo yhdistää ihmisiä ympäri maailmaa, niin myös täällä Suomessa. Jalkapallo kuuluu kaikille etniseen kansaan tai ihonväriin katsomatta. Punainen kortti rasismi on toiminut Suomessa 12 vuotta. Suomen monikulttuurisen liikuntaliitto Pimu RY:llä ja koko jalkapallopeleillä on kunnia juhlia tätä saavutusta meidän kanssamme. Arvoisat yleisöt, pelaajat, seuraajat, taustahenkilöt ja erotuomarit, nostetaan yhdessä punainen kortti rasismille. Kiitoksia. Mitä kai?
Kiitos, vaan suuri tekemään maalin. Kaikki seuraavaksi. Katso suunnitelmasta. Stadionin vaihto. Ei seuraavaksi. Tulla, saatana!